Tervehdys. Puhutaanpa kaksitahtimoottoreista. On olemassa myös nelitahtimoottoreita. Nekin ovat käyttökelpoisia, mutta vain ruohonleikkureissa. Jos haluat moottorista kunnolla tehoa, niin unohda nelitahtiset. Expansion chamber. Resonanzauspuff. Tehokkaan kaksitahtimoottorin reseptin pakollinen ainesosa on tehoputki eli paisuntakammio. Putkella on merkittävä vaikutus moottorin luonteeseen. Jos putken mitat eivät ole kohdallaan, niin moottorin suorituskyky on huono. Putken suunnittelu ei ole helppoa, koska muuttujia on paljon ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Jos kuitenkin ainoa tavoite putkelle on kova ääni, niin suunnittelun kanssa ei ole niin tarkkaa. Haluatko oppia ymmärtämään, miten paisuntakammio toimii? Haluatko tietää, mikä on paras tapa suunnitella tehoputki? Haluatko olla todellinen tehoputki-guru tai resonanssi-anssi? Jos vastaus on kyllä, niin nyt kannattaa kuunnella tarkasti. Trois Tapriat. Working principle. Tehoputken toiminta perustuu siihen, että putken muodolla voidaan vaikuttaa paineaaltoihin, jotka tyhjentävät ja täyttävät sylinteriä. Paineaaltojen liikuttamien kaasujen nopeus on kuitenkin huomattavasti pienempi kuin paineaaltojen nopeus. Putken eri osien mitat eli pituus, halkaisija ja kulmat vaikuttavat tehoalueen paikkaan ja muotoon. Alcukera. Eder. Kun alaspäin liikkuva mäntä avaa pakoaukon, niin sylinteristä purkautuu pakokanavaan paineaalto. Se on tiivistysaalto, joka etenee alkukäyrää pitkin äänen nopeudella sylinteristä poispäin. Diffuserie. Diffuser. Seuraavaksi tiivistysaalto saapuu diffuuseriin, joka lähettää harvennusaallon taaksepäin eli pakoaukon suuntaan. Harvennusaalto aiheuttaa putkeen alipaineen, imee pakokaasua sylinteristä ja tehostaa huuhtelua. Diffuuseri imee myös palamatonta seosta ulos sylinteristä. Keskilieriö. Belly. Kun tiivistysaalto etenee keskilieriöön, niin sylinteriin päin ei heijastu minkäänlaista paineaaltoa. Vastakartio. Reverse cone. Seuraavaksi tiivistysaalto saapuu putken loppupäähän ja vastakartio heijastaa sen takaisin sylinteriin päin. Diffuuserihan oli imennyt myös palamatonta seosta ulos sylinteristä. Ennen kuin pakoaukko sulkeutuu, niin vastakartion palauttama tiivistysaalto työntää tuoreen seoksen tai osan siitä takaisin sylinteriin. Tiivistysaalto siis ahtaa moottoria, mikä lisää tehoa. L'opupitae curistus. Stinger or restrictor. Putken viimeinen osa on peräpilli. Se ylläpitää sopivaa painetta putkessa ja päästää pakokaasun ulos. Putki ahtaa moottoria vain tietyllä kierroslukualueella. Sitä pienemmillä kierroksilla vastakartion heijastama tiivistysaalto saapuu pakoaukolle liian aikaisin ja suuremmilla kierroksilla liian myöhään. Putken suunnittelu. Pipe design. Jo vuosikymmenien ajan kaksitahtifanaatikot, professorit, putki-intoilijat, moottorijermut, konemiehet, mopohullut ja kisakarjut ovat yrittäneet selvittää parasta tapaa mitoittaa kaksitahtimoottorin tehoputki. Monet virittäjät ovat julkaisseet teorioita ja kaavoja optimaalisen putken mittojen laskemiseen. Kaavoilla voi saada mitat aika hyvään putkeen, mutta mikään noista kaavoista ei ole täydellinen. Selvästikin ero rakettitieteen ja kaksitahtimoottorin tehoputken suunnittelussa on se, että rakettitiede on paljon yksinkertaisempaa. Tehoputken täsmällisen suunnittelun suuri mysteeri on edelleen ratkaisematta. Tai oli tähän saakka. Nimittäin nyt arvoitus on ratkennut. Seuraavaksi kerron, miten onnistuin selvittämään putken suunnittelun salaisuuden. Ilmesti. Revelation. Jokin aika sitten vietin kaksitahtivirittäjän tyypillistä päivää. Olin jo tuntikausia tutkinut putkikaavoja ja teorioita, kun yritin keksiä, millä kaavalla putken mitat pitäisi laskea.
Sitten huomasin, että pöydällä lojui valokuvia kalareissuilta. Kuvien haukipitoisuus oli suuri. Hetkinen, mitä? Ei. Hauen muoto täsmäsi putken muodon kanssa. Profiilit olivat aivan samanlaiset. Näytti siltä, että putken mitat voi ennustaa hauen mittojen perusteella, jos osaa mitata hauen oikein. Tarvittiin kuitenkin todiste varmistamaan, että haukimenetelmä on varmasti oikea tapa määrittää putken mitat. Jotta tiede olisi uskottavaa, niin tuloksethan pitää todentaa. Teoria varmistui oikeaksi, kun puuttuva linkki löytyi yhdestä kaksitahtikirjallisuuden klassikosta. Sen lisäksi, että putken ja hauen muoto vastaavat toisiaan, niin myös niiden paksuimpien kohtien nimet täsmäävät. En haut, Belly, un dread pourcentage match. Mysteeri oli ratkaistu. Salaisuus paljastunut. Olin murtanut koodin. Kaikki oli nyt selvää. Keksin kaavan, jota niin monet kaksitahtinerot ovat yrittäneet selvittää. Kuten monet muutkin ihmiskuntaa eniten hyödyttäneet oivallukset, tämäkin syntyi sattumalta. Tämän täytyy olla yksi tieteen historian tärkeimmistä keksinnöistä, ellei jopa kaikkien aikojen tärkein. Nobelin palkinto on jo käytännössä varma. Kytokimenetelmä. Kytokimetto. Nimesin tämän täydellisen, kaikkien aikojen parhaan menetelmän tehoputken mittojen määrittämiseen kutuhaukimenetelmäksi. Kutuhaukiputket takaavat moottorille korkean huipputehon ja ovat silti laaja-alaisia. Ne sopivat monenlaisiin käyttötarkoituksiin. Jos haluat käyttää kutuhaukimenetelmää ylivertaisen tehoputken suunnitteluun, niin huomaa. Vain hauki takaa oikeat mitat putkelle. Muun merkkiset kalat eivät kelpaa. Jos saat tällaisia vääränlaisia kaloja, niin laske ne takaisin vesistöön. Vain hauen muoto on sopiva ja mitat oikeat putken suunnitteluun. Jos et harrasta kalastusta tai et saa haukia, niin sitten kaupan kalatiskin kautta pajalle. Lopizana. Final word. Lopuksi vielä yksi asia. Kerron tärkeimmät yksityiskohdat kutuhaukimenetelmän käytöstä, eli miten mitata hauki oikein, jotta voit suunnitella moottorisi parhaan putken ikinä. Ensinnäkin on tärkeää muistaa mitata. Ei, se on se karmiva hevonen. Nyt pitää lopettaa. Hei.